neljä, kuusi. Ja niin sitten kun mennään sitten ja... Finaali liikkeellä 3,5 kierrosta ajetaan ja mitä lenkki pitää siinä sitten sälyttää mukaan. Täältä tullaan vielä kuuntelemaan ikkunan ryhmä valottelee kivettävälle. Entinen Kangasniemen kuljettaja jatkaa suoralla ratalinjalla perässä kaksi numeroa. Tämä Jesperi Koskinen sitten 39, Suosaari ja onko siinä sitten kolme.